Jaa, kyllä, kyllä se näin on. Terve vaan. Semmonen tuli, että tässä rupeaa heilumaan tämä koura aika paljon. Ilmeisesti pitäisi kiristää nyt näitä kouran näitä heiluntajarruja. Semmonen ilmeisesti, onko se näistä? Noista se melkein on pakosti, koska se liikkuu nuoniin siinä kulumisen mukaan. Eli tätä pitäisi kiristää ja tuosta. Minkähän kokoinen avain? Pitääpä ihan kopaasta. Aika paljon heiluu jo tuo koura. Ne kulluu nuo levyt tietysti tuo jarru. Viiä tuo kuorma sitten pois kokkeille porukalle. Pelloakko se. Tämmöistä keksintöä tarvina. Sepä sattu. Minkähän eilen. Se oli sen eilä, kun minä otin kaikki mahdolliset, mitä löysin taskuun, mitä sen takia se nyt kävi. Eli ilmeisesti tätä kiertämällä niin pitää sitten saada sitä kiristettyä. Joo. Aika löysällähän tuo varmaan joku momentti, johon se pitäisi kiääntää. Ja sitä ohjekin. Tää kokkeilla otan tuon nosta ilmaa ja katoa porukalle. Hei lukko vielä. Se tuosta sen kyllä kiristää. Kuuluu noin. Joku momentti varmasti tässä oli. Se nyt rauha. Joo, kyllä se nyt rauha. Mistä nyt näkyy läpi? Lähtää tuon appanen mua. Lähtää tuon kuorma purkaamaan porukka. Siinä sen näkyy. Nyt on pari tukkaa. Ja pari kolme stugeja on ja sitten on nuo muutama kuitu on. Minä katsotaan heiluu kun se tuo koura. Sitten otan nuo kyytin sitten. Nuo polttopuut. Tai itse asiassa polttopuut ainahan huomenna käy. Isä Brown alkaa nimittäin, ei oo kauan, minä en kerki noita sinä. Isä Brown ala, se hyvä sarja on se ykköselle, se isä Brownin tutkimuksen. Katsotaan nyt tämä tutkimuksen heilukko tuo koura. Hirve.
kyllä nyt tuo koura. Se jarrua saa nun siäjä hyvää poruuta. Mä minäkään tuota toisella reissulla, nyt se alkaa se Water Brown. Se on kyllä hyvä se. Hyvä sarja se. Taitaa nyt viimeinen jakso. Katso se poruus.